Leijeri Tommi poistuu ja papi tulee tilalle. Mä voin olla sun papito. Mä kuvaan nyt hei. Alrighty. Joo, eli mulla alkaa tänään toi niinku tää mun dietti viimeistely osuus. Se oli alkanut jo kauan sitten, mutta mulla alkoi dietti kauan sitten semmonen niinku oma toiminta vähän semmoinen löysempi dietti, mistä päästiin tosta näköjään 9. tammikuuta ollut 88 kiloa. Nyt on syyskuun 13. päivä. Ja nyt mä olin aamulla 81.4. Eli kun mä otin sen sikapulkin tos, missä mä nostin 78 kilosta sinne 90 aika nopeassa ajassa, niin mulla tuli aika paljon niinku hötöä. Käytännössä keskivartalo tuli niinku kaikki. Tois tarkoitus sitten kiristellä siihen lähelle 75, niin että saadaan vattalihakset näkyviä kunnolla. Semmoinen aika perus niin kuin peruskunto. Tää näyttää siltä, että mä en olisi niin kuin, omasta mielestä näyttää siltä, että mä olisin kauheasti urheilu tai että mä olisin millään tavalla atleettinen tai mitään. Nyt mä haluan vähän ulkoisesti näyttää siltä, että mä oikeasti teen paljon duunia. Mikä vähän syö paskaa. Nyt alkaa sit 10 viikon niinku tehodietti, toi Matias Niemi on tehnyt mulle ruokavalio- ja reeniohjelma, mikä pyörii myöskin niinku nyrkkeilyn ympärille. Tuo on ihan kiva tehdä välillä jonkun muun niinku määräämiä liikkeitä ja toistoja ja tyylejä tehdä, niin tuo pysyy se mielenkiinto, kun se on aina mielekkäämpää kuin joku muu. Muu niin kuin tekee sun puolesta. Vähän niin kuin joku muu tekisi ruokaa sun puolesta. Mm. Kyllä sä olet itse kyllä hyvä kokki, mutta tää on kiva tää parta. Ei se kyllä oo. On se kivempi kuin tää kilipukki. Ja mä viikset. Tää on kyllä pukki. Nyt satama. Kello on vähän yli 10. Mä pääsin töistä aamusti. Mä tulin nyt aamu tekee tää ensimmäisen reeni, punttiselireeni tähän velkoinkymille, missä mä käyn täällä Porissa. Ja sit 5:ltä on nyrkkeilyreeni. Niin tulee tarpeeksi taukoa tuohon väliin. Reeni done. Seuraat kotiin syömään. Serkku tyttö on nyt. Tuu käymään. Hello Marjut. Oh, hello you princess. Mun tukka ei ole valmis vielä. Keho pitää vielä avata. Jos oot mies ja mietit naisen hankkimista, niin kuin tyttöystävä mielessä joskus itsellesi, niin ota latinonainen, jos mahdollista. Tässä mun serkkukin tulee vieraaksi tänne, niin se siivoo aika omatoimisesti. Mikä on kiva juttu. Se on tosi kiva juttu. Katsotaan nyt sitä. Tänne se tulee vieraaksi ja sit siivoilee vaan. Sitten tehdään naisille vähän ruokaa tässä grillissä. Your chicken is done. Yes, thank you, cousin. No problemas. Tytöt on eilen pessyt näitä vauvavaatteita. Tässä on viimeinen koneellinen sitten. Mut siis kattokaa. No, tuus tänne päivään. Tuus vähän näytille. Pysy siinä. Now show me this outfit. Sandra sanoi, että se näyttää täriltä tässä asussa, mutta mun mielestä se näyttää aika kuumalta täriltä. Pieni kaljavatta. Mut mä oon vähän tässä kuukausia ikana kanssa. Mä oon vähän puolueellinen. Ootte niin tyylikkäitä.
mennään etsiä meikäläiselle päähuijia. Semmoinen, mitä mä voin käyttää myrkkiä, jos tulee näin alla. Alright. Kävitkö sä tyttöjen kaupassa shoppailees? Joo. Mä tykkäisin eniten siitä sun pretty boy lookista. Se ei käy. Fruittariluukki ei oo tulos backiin, koska musta tulee isä. Niin. Niin mä ala kulkee nähdä verkkareis ja nyt alkaa niinku elämä muu. Ihan oikeesti. Mä en oo enää se mies, mitä mä olin silloin back in the days. Playeri Tommi poistuu ja papi tulee tilalle. Mä voin olla sun papito. Sä voit olla mitä sä haluut niin kauan, kun mä juon tätä lahteen. Tohon vauva väliin ja se on siinä. Sä oot kyllä saatana väkivaltainen nainen. Tossa liikkuu. Blup. Ihan oikeesti sä oot niin sekasin. Pistetään leffa pyöriin. Nyt pitää hakea ruokatäydennykset, koska mulla on 2 työpäivää putkeen. Eli nyt mä menen palokuntaa 24 tunniksi ja sen jälkeen mä menen Merikarvia ajaa ambulanssiin 9:00-9:00. Aamu 9:00-ilta 9:00, että se on vähän lyhyempi päivä. Testataan nyt ehkä, että toimii. Akustinen pilli vartin toimii hyvin. Mä teen food prepit nyt 2 päiväksi, eli tää palokuntapäivä ja huomenna kun mä menen ambulanssiin, niin mun on siellä sit valmiina ruuat, ei tarvitse siitä sit murehtia. Tänään oli maailman siistein keikka, mutta harmi, et niistä ei voi tän enempää puhua. But one for the books, one to remember. Sit vaihtuu tästä työasusta tähän työasuun. Nyt mennään ajan ambulanssiin 9:00-9:00. Sitten loppuu mun työryki. No, tää asia on kielissä pysytään. Kun eilen oli se mun ja käteen. No niin, kello on nyt 9:00. Ja mä pääsin nyt lähteä töistä. 2 päivää putkeen. Ja tänään käytiin Helsingissä. Ei ollut enempää keikkoja täällä, mutta siinä meni aika lailla koko päivä. Kävästiin siellä ja heti takas tänne puuriin. No niin. Ferrakulma vinkuu täällä 2 päivää, kun mä oon ollut poissa ja nukkuu tossa oven toisella puolella. Niin nyt se varmaan ihan kiksis, kun mä Yeah.
Hello.